Missähän mä oon? Herjuksit mut, juoksutti mut turvan, kun sä sanoit, että tuolla saattaa tulla jotain kentauria tonne, mutta ei tällä mitään ole. Tää QS on loppunut, niin mä voin vaan lähteä pois tästä instasta. Mut tosiaan hauska juttu tässä pelissä on se, että noita main questia pystyy tekemään kaverin kanssa tai kokonaisen partin kanssa. Tossa mä en ole ihan varma, mikä on partin maksimimäärä. Mitä mä ymmärsin, niin Dungeonissa voi olla niinku 5 tyyppiä. Ja se on semmonen niinku suositettu ja minimi ja... Onko se sitten maksimikin? En tii. Ei ole maksimi, se on minimi. Okei, mikä on maksimi? Ei ole. Okei. Ja tosiaan mitä tulee tonne kaupunkeen hyppäämisestä, niin sehän tuntuu silleen helpolta, että no mä voin hypätä tonne tai voin hypätä vaikka niinku tonne. Mut siinä ei mitään järkeä, koska tässä on lähempänä tommonen, no maksaa huimat 3 kopperia vähemmän, mutta tää matka juossa tonne ei ole kovin paljon. Okei, kun mä oon täällä, niin mä voin hypätä ilmaisiksi minne tahansa täällä. Eihän tää määrätä sen tuu kovin paljon, että 16 ja 21. Okei, ehkä isommalla leveleissä alkaa olla vähän enemmän jo, mutta niin kun, jos on nyt halut päästä kaupunkiin, vaikka niin kun et jaksa niin kun juosta niin kun edes täältä sinne, niin kannattaa kuitenkin hypätä tonne ja sitten hypätä ilmaisiksi tonne. Koska se, no, niin, säästää rahaa. Mä en jaksa juosta, mä hypän tonne. Isommalla leveleillä mä sitten aloin juoksemaan sinne, koska olen hyvin pihi ihminen. Ja tykkään käyttää tai tuhlata rahoja, niin täysin yhdentoikkoisin asioihin, kuten hahmon ulkonäkö. Mut, no, onko siinä mitään järkeä? No ei ole. Mutta ei puhuta siitä. Se on norni. Lyhyt norni. Ja tosiaan, mitä ihmisen tekee, niin sen pituuden pystyy muuttamaan, niin totta kai Nornienkin pituuden pystyy muuttamaan, että kuskat on pidempi ja toista vähän lyhempi. Pesän tonne. Tosin mä voisin, kun mä oon täällä käynyt, niin lakkaa lakaamasta. Voisin mennä käymään katsomasta Lionsarkia. Voisin ehkä samalla mennä katsomaan Korovia tai jotain. Ei jumalauta, kun täällä alkaa. Lataa alueita. Ei se yleensä näin pahasti pätki, mutta se johtuu varmaan siitä, kun mulla on nauhoitus päällä. Got questions? I got answers. The mist war awaits. Mut joo, tää kuessa varmaan loppuu tähän. Tosin näitä kuessa sitten on aina semmonen 5-6 per näyttää per 10 leveliä. No ihan varma. Kun tuli se päivys, niin se oli ennen joka toinen leveli, nyt se on sitten joka 10 leveli on se uusi iso kasa näitä leveli, niinku questia peräkkäin. I've been hoping to see you again. Do you have any news? What did the papermaker say? Versailles admitted he made the paper for Minister Zaman. He also agreed to testify to that effect. I knew Zaman was shady, but organized crime? Setting up citizens to be robbed and brutalized? That's out and out treason. Nevertheless, he's a government official. I can't call him to trial without more evidence. Where are my manners? Allow me to introduce Countess Anise, Master Exemplar of the Shining Blade. Minister Wei's hosting a party tonight. It'll be a good opportunity to eavesdrop on ministers, their allies, and their enemies. Well, we could search Zaman's house. The law allows it if someone's in danger, or if we suspect treason. All right. We have one shot, so it's either the party or Zaman's house. I can't give you orders, so let me know how you want to proceed. Joo, yksi hauska asia, mikä tässä peleissä, tai tässä kuessa voi tehdä, on niinku ottaa tää niinku, mitä mennään tekemään seuraavaksi. Se ei loppujen lopuksi vaikuta mihinkään siihen, että miten tää niinku tarina niin kuin etenee siitä, että jos mä valitsen tämän, niin se edelleenkin jatkuu ihan samalla tämän questin jälkeen, mikä tulee seuraavaksi. Se jatkuu ihan samalla tavalla kuin mun tahansa mä otankin, mutta niin kuin se on se seuraava quest, mitä mä pääsen tekemään.
Mutta tota, yksi typerä puoli tässä, mitä mä en tykkä, kun ottaa ton nobilityn, on tää, että niinku, ne käy hirveä tommoset suhtaan niinku sieltä, että joku tyyppi tommoseks niinku oikeudenkäyntiin. Ja se oikeudenkäynti on vielä typerämpi, mutta siis tota, jos joku on kusipäin, niin vittu käykää tappamassa se. Tosi eihän se nyt ole tietenkään nobilityn tota, niinku, tapa toimia, mutta jotenkin se vaan ärsyttää mua. Ja mitä tulee sitten siihen tota, mikä sitirättiin, siis tää kaikki alhaisin osat, alin osasimmat. Jos sittenkin ei oikein toimi kuvannut, että tää Logan Thackeri on siinä mukana myöskin. Logan on siis tota niinku ihmisten jonkinlainen, jonkin sortin johtaja tai jotain. Mut se myös niinku, se menee tota niinku valitsemaan tota sen päähenkilön siitä, ja se on semmonen sitirätti, ja se ei niinku yhtään välitä siitä, että niinku, että se asuu jossain ihmin läävässä tai jotain, tai jos asuu ylipäätään missään, niin ei mitään, mettää pallohikärme. Joo, okei, tämä selvä. Mut joo, tota, jos tää on striimi, niin mä kysyn sitten, kumpaan mennään, mutta... Mutta ehkä mä jossain vaiheessa voin tehdä sille, että mä jätän jonkun videon, lopetan jonkun videon siihen, tota, että niinku, sanokaa kommentteihin, että mihin ne menee seuraavaksi, mutta... Mutta nyt mä en halua että tätä kesken, niin mennään nyt suoraan jonnekin. Simon's house, I bet we'll find evidence there. Minister Wee's party, I'll see what I can learn. Mä haluaisin kyllä mennä jonnekin juhliin. Se juhlaa tylyisä. Ai. Mä veikkaan, että tuo talo on vielä tylsempi. Mä menen juhliin. Mä tykkään olla juhlissa. Tai siis ei, mutta se on hauska esittää meneväsi juhliin. Your fellow nobles seem to have a knack for making my life interesting. Let's see if we can return the favor. Oh. Näissä on toki tämä näissä itemissä, mitä saa. Yleensä mä katson tosiaan, että niinku... Mitä se hyödyttää mua, että niinku saanko mä poweria tai... No, lähinnä poweria. Mutta tässä onhan myös tämä, että niinku... Mulla on tämmönen armori jo päällä. Just samanlainen. Se on sitä perusluuttia, mitä tästä löytyy. Sitten tässä on joku... Onko se craftingi? Mitä niinku craftauksessa pystyy tekemään? Ja sitten tässä on joku... Onko tässä sen karma-itemi, mitä voidaan myöskin myydä? Nämä on vähän semmosia harvinaisempia itemejä, että niinku... Se olisi toki kiva saada niinku näitäkin. En mietitäs. Mä haluan tätä nyt ihan ulkonäön mukaan. En tota katso hirveesti tuota, mitä tää antaa. Tää pystyy varmaan tota pärjäämään. Tää menis kuitenkin tota tän tota... housujen kanssa yksi yhteen. Mut kyllä keskimäinen on kaikkein hieno. Mennään sille. Se antaa precisioni. Ja precisionihan on... critical hit chance. Ferocity olisi ehkä parempi, mutta no. Nousi pyssykengät. Salvake shittiä. No kaikki vaan. En tarvi. Mennään ostamaan uusi salvakekitti. Vaan nyt on, mä unohdin pistää ton käyttöön. Oliks se on muuten... Hitto, oliks lakkia? Joo, okei, okay, mä selitin. Toki tota, tässä on tää, että niinku Essence of Luckia on 10, 50 ja 100 kai. 500. Ai, okei, okay, 500 myöskin. Se ensimmäinen, mikä mä käytin, oli 10, tossa nyt tuli 50. Mut joo, tota... Mennäs käymään laajunsarkissa. Tuolta kun nyt pääsee. Kumpi on nopeampi? Mennään tässä suoraan. Ei hypätä minnekin. Tossa on toi yks... No, mä teen tän jossain vaiheessa. Mut joo, tää on tosiaan tota, asurkeitti. Ja näillä pääsee tota... kaukaisille paikoille. Fast travel tulee, ei se sanokaan sitä. En se osannut vaan, että tämä on
Azure get travel to somewhere far away. Mut joo, Lionsarkissa sitten on suora yhteys sitten näille kaikille muille tota niinku pääkaupungille. Eli Grove on siis Sylvareille. Hoelbrack, oliko se Hoelbrack? On tota Norneille. Ei Queenstille, eli kun Divinity Reach on tota sitten ihmisille. Ja Metrica Province on tota, ei Metrica Province, kun tota toi Ratasum on sitten Asuroille. Ja semmosia kissoja tarvitse muistaa. Sitten on tota Black Citadel sitten. Ja sitten näin, tässä on myös jonkinlaiset vartet, niin tuolla on Nornien paikka, joka on siis tota toi Hoelbrack. Ihmisen paikka on tuolla tulee eri suksessa. Siellä on Asuroita. Ja siellä on tota toi Ratasum. Siinä on Sylvareita. No joo, olihan mä näyttänyt noin tosiaan, kun mä tein ne hahmo, mutta tuolla pääsee Groville ja tuolla sitten Charreja, niin nyt etsä katso niiden koko eron. No päätä pidempi. Tuolla pääsee Black Citadeli. Tai niin kun mennään käymään tuota, tuolla Grovilla tai missään, niin käymään pikkusen täällä tuota, Lionsarkissa. Tässä oli tosiaan tämmönen Living World eventti tossa jokin aika sitten, niin täällä oli jotain tommosia vihollisia paskopaikat ja tämmöstä näin, että korjaussyöt on vähän keskipiili. Ja silloin tosiaan ennen kuin se tuli, niin tota nää asurakeitit oli tota täällä, semmosessa tiivissä yhdessä alueessa. Ja täällä sitten oli tämmösiä niinku asurakeittejä tulossa ja ne oli under construction, että niinku tätä sitä eventtiä oli suunniteltu selvästikin hyvin kauan. Nyt on täällä ja tää paikka on tuhottu täältä ihan kokonaan. Mut tää toimii samalla tavalla kuin mikä tahansa tommonen niinku aluetyyli, toi Queensdale. Siellä on kaikki nää waypointit. No kaupungissa ei ole questia, mutta siellä on waypointit ja point of interestit ja viisat ja tälleen niinku Divinity Reachissäkin. Niin on myös täälläkin. Sitten tässä pääsee toiselle alueelle ja tuolla alueen ja tuolla alueen ja tuolla alueen. Itse pääseekö tonne? Ei tarvitse päästä, joo. Niin tähän on tota, että tänne kun menee, niin tota siellä on semmosia jotain ihme kotka ihmisiä sanoo, että et pääse tässä eteenpäin, menet pois. Mä en sitten tiedä, että onko se joku GV1-alue tai jotain, mutta joo, no. Katsotaan pikkusen maisemia. Tää on vähän ankeen näköinen nykyään, mutta täällä voi tehdä kaikenlaista. Täällä on Mystic Forge ja semmoista. Mystic Forgella pystyy tekemään kaikkea hauskaa. Voisi pikkusen nopeuttaa itse. Oi! Melkein putosi. Mikä gift traileri? Mitäs kärppiä? Missä on mun sisä? En tiedä. Tuolla on Mystic Forge. Ah, sä puhut niistä. Mä en tiedä yhtään muista. En tiedä. No, semmonen paikka. Mennään käymään Grovella, se on mun lempipaikka. Ja tota, Lionsarkki on sinänsä suhteellisen yksinkertainen. Täällä on muutama tommonen paikka, mikä on hankala löytää, mutta mutta mitä Lionsarkkiin tulee verrattuna noihin muihin, niin se on hyvin helppo tota niinku kompliittaa, että käy hakemassa kaikki. Tää on laaja paikka kyllä, mutta tota, niitä on vaikeita löytää. Toisin kuin, no Divinity Reachkin on helppo. Siinä on vaan ykkös- ja kakkoskerros. Sitten siinä on tota, vähän se, että niinku se, sitä pitää tota niinku runkata silleen niinku tää kaikki tälleen näin maalata. Juos kaikki nää tälle läpi. Joka kerta on sitten helppo, että kun voi vaan mennä silleen niinku menee tonne ja tonne ja tonne. Niin se on helppo. Mutta mitä tulee Groveen, Grove on ihan vitun sekainen. Siinä on 4 kerrosta tai jotain. Niin. Se on
Se on ehkä vaikein, kun ekan kerran tekee. Varsinkin, kun on vaikea lukea karttaa. Ja sit se karttaluusto vois nyt täällä sanoa sen verran, että... Mut joo, Krovi on tämmöisessä niinku ison puun sisällä oleva paikka. Jos siellä Mikä paikka tullaan? En tiiä. No, tuossa on ratasumi. Ratasumi on kokonaisuudessaan tommonen kolmio tuolla. Täällä on Krovi. Nää on siis tässä vierkkäin. Sillä pääsee sitten nyt tonne Nevadani Kraisan alueelle. Ja Lionsarkki on tolleen ipaut keskelle. Ja tossa on kai toi Hoelbrakki eli Nornian aluspaikka, ja siinä heti vieressä on Black Citadel, mutta ne ei yhdisty keskenään tälleen. Pitää kiertää, jos ihan saatanan kaukaa, että ne sinne pääsee toisen puolelle. Mutta esimerkiksi tuossa Ionissa, toinen MMORPG-peli, niin se on siis okei, se on hyvä, että niinku peleissä tää tulee maisemanvaihdosta, mutta oikeesti lunta, aavikkoa, niin Ionissa se tulee niinku yhdessä samassa alueessa, se vaihtuu noin helvetin radikaalisti se niinku lämpötila-aste. No okei, niin siinä välissä tulee ehkä pikkuinen tämmönen, mikä ehkä niinku tai niinku tasa, mikä niinku, jos sanotaan, että tää on minus 10 astetta, täällä on plus 10 astetta, no täällä on minus 50 astetta, täällä on plus 50 astetta, niin tässä on yli nolla välissä, että tässä on 110 välissä, että se ihan niinku yhdistyy samalla tavalla. Mut niinku, miksi ne on tehnyt sen näin? Niinku, täällä pohjoisessa pitäisi olla kylmä ja niinku tää Shivery Peak Mountain pitäisi olla tuolla pohjoisessa. Ja Ascalonia pitäisi olla täällä etelässä, mahdollisimman kaukana toisista. Tää ei ole niinku fyysisesti mitenkään mahdollista. En hyväksy tuota edes fantasiamaailmaa. Mut ihan sama. Kattella vähän Grovia. En lähde kompliittaamaan tätä, mutta... Tää on vähän hankala sinänsä. Tää on kolmas kerros. Ja tuolta pääsee pihalle. Tuolta pääsee tuonne Caledon Forestiin. Ihmiset aina sekaisin, että missä mä oon? Missä tältä pääsee pois? Ja se ei oo mitenkään tolleen niinku ihan simppelissäkään että niinku tässä pääset pois. Itse on se vähän tolleen niinku ulkoneva. Tässä on tää puu. Niin se ulkonee tolleen tonne. Mut. Niin. Kartan luvuus sen verran, että tässä nää tasot. Upper level, surface, underground ja depths. Tai ihan hämyy tälleen, että niinku vaaleita ja tummia ja sitten niinku missä on mitäänkin. Mutta vaaleet on yleensä ylempänä tai alempana. Tää näkyy nyt tällä tasolla. Tääkin näkyy tuossa niinku vielä vaalempana, niin se on kai tässä tällä tasolla, joo. Se on ylintaso, niin se on jonkinlainen instanced zone, mutta... Tätä on hankala lukea. Ja ekan kerran kun pelaan, niin se on ihan, että, niin, että mä en löydä tonne, vaikka mä näen sen. Mut sit kun se tietää, että missä on mitäkin, niin... Ja tietää, miten täällä suunnistaa, niin... Se on helppo. Mä tykkään Sylvarien juoksutyylistä. Niin on tolleen niinku... Ihan rennosti heiluttaa käsiä. Jäi siihen jumiin. Ja tässä on yksi maailman helpommista viehpondista. Mutta joo, mennään jatkamaan meidän questiin. Mut Grove on hemmetin hieno ja kaunis paikka. Pidän kovasti. Ja kun mä suunnittelin alun perin silloin 2 vuotta sitten, että mä tekisin Sylvarin haamu. Ihan vaan lähinnä sillä, koska se alue on kaikkein kaunein, mutta tuli sitten loppujen lopuksi muihin päin niin ajatuksiin. En mä sen päättynytkään mennä. Itse asiassa, kun mennään takaisin tuonne tänne näin. Tätä pääsee Askelonia myöskin toista kautta. Ihan tonne maailman toisen laita. Eli tuolla on tommonen asurakeitti. Itse taas sanoo, fast travel, ei. Ebonhawk, okei. Se on ennen vaan semmosen tosiaan, että niinku too fast away land tai jotain. Se heittää mut. Jättääks mut tänne?
Se tänne 30-40, joo. Se jättää mut tonne, ihan maailmanlaajalta. Mä en oo ihan varma, muissa noissa pääkaupungissa ei täällä ole tuommoista, että se heittäis mut jonnekin ihan toisen maailman nurkkaan, että ihan kätevä sinänsä. Kyllähän sinne Ebonhawkeenkin pääsee sitten Black Citadelin kautta, mutta sitten siinä joutuu pikkusen juoksemaan niinku alueiden läpi. Hetkö, minun pitää mennä tonne. No, perkele. Ja noihin portteihin mitä aina kieriä. Muuten sä törmänet tuossa portin sisällä seinille ja lyöt pääsi. Kaikkea vastaavaa ikävää. Otan tonne. Tonne suuntaan. Nyt se nyt kun mennään tohon lähelle, se mun quest jatkuu tuolla, niin mä voisin mennä käymään katsomassa siellä Ebonhawkissa. Ei mulla mitään asiaa siellä ole, enkä mä näistä sen paikkaisen enempää, mutta just for the lulz. Onhan semmonen maailman tutkiminen hauskaa. Yks vähän nopeampaa. Etkö, onko siellä ihmisen kaupunki? On täällä tosiaan, ne on tuolla yläpuolella. Noita juoksiboostereita. Tää on Grovella niinku ihan se maailma täynnä niitä. Tai siis se The Grove on täynnä niitä nektareita. Täällä Dimini Streetsillä on jossain, tuolla. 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 Jos pääsit tästä pääsemään. Nyt! Melkein kuoli. Onneks kukaan nähnyt? Dragoon hyppää korkean matkan alas ja vetää naamalle. Dragoonien pitäisi olla just nimenomaan niitä, jotka niinku hyppii korkealle ja laskeutuu kuin kistot. Miksei tässä pelissä ole Dragoonit? Pitäis varmaan alkaa pelaamaan Final Fantasy 11 tai 14. Itse multa löytyy Final Fantasy 11. En oo vaan pelannut sekuntiakaan, koska se, siinä on kuukausimaksu. Kuukausimaksusta tosiaan. Eli mikä tämä peli on? Tää on siis peli itsessään maksaa. No riippuu mistä sä ostat sen. Niin maksaa noin 20-30-40 euroa ehkä. Mä ite maksan tässä 30 euroa. Ja tässä ei ole kuukausimaksua. Että tässä toimii noin mini transaction, jos joku haluaa jotain rahaa tähän käyttää. Tiotaan level 30 alueesta, näkee että nää NPC-ihmiset täällä on leveli 30. Mut joo, tämmös on Askelonia. Ehkä tää on vähän ei niin aavikkomaista. Mut tämmöstä hyvin on. Ei. Hyvin tämmössä niinku autioman kaltaista ankeutta täällä. I can outrun a centaur. Joo. Niin mäkin. Unissani. Liikuttamatta jalkojeni. Kädet selän takana, silmät sidottuna. En mä tiedä mikä mun pointtina tossa oli. Yritän jotenkin sanoa että kentaurit on hitaita. Ai niin tästä paikasta. Ihmisillä mennään tänne alueelle jossain vaiheessa tekemään main questiin. Se main quest tapahtuu tällä alueella, mutta sinne pitää mennä tuolta Divinity Reachin portin kautta, eli siis niinku se ja sinne instant päästään portin toiselta puolelta. Sitten sä hyppäät siellä niinku kun sä oot tehnyt sen tehtävän, sä hyppäät takas tuonne Divinity Reachin portin toiselle puolelle siis. Ja sitten seuraava questi on taas täällä, mutta se on vähän tuolla pidemmällä. Jossain tuolla tai jotain. Eli jos miettii että niin kun sä oot jo tällä alueella, sun pitää mennä tekemään se seuraava questi. Niin sä hyppäät tuossa portista. Sä hyppäät sieltä portista takas. Sä teet sen tehtävän, sä hyppäät portista tonne. Sitten sä menet tekemään seuraava hyppäät taas portista takas tänne.
Miksi? Miksi se on tehty niin vaikeasti? Mut joo, nyt sitä main questin. Tämä on pelannut puoli tuntia. Yhden questin saanut aikaiseksi. No eihän siinä. Tämmönen pitkäveteinen. No ei pitkäveteinen, vaan hidas eteneminen on ihan hyväksi aina välillä. Having the hero of Shaymore on my arm will make tongues wag. Thank you for letting me join you this evening, Countess. I'm always willing to do what I can for Queen and Country. That being said, let me offer you some unsolicited advice. First, mingle. Speak to everyone. You never know who'll say something they'll regret later. Second, don't limit your conversations to nobility. Servants and guards see everything. Understood. I suppose it goes without saying that I should be discreet. You catch on fast. Go on and charm the masses. You know where to find me if you need me, pet. Ja tyylitajuinen parahyökkäjä jälleen. Mahdollisesti mulla on nämä värjäämättä. Keroilla ei ku kloori. Noin, paljon parempi. Mä vähän häiritsee tuota, että niinku, kun okei, light armorissa on melkein yhtä paha, mutta mitä tulee medium armoriin, kaikki armorit aina sopii yksi yhteen. Vaikka ne on ihan eri settiä, niin ne, okei, niin se vähän tommonen, että niinku, ei ihan ehkä sovi yhteen, mutta niinku, mitä tulee näihin niinku, medium, heavy armoreihin, tää on niinku ihan eri materiaali, tää on tätä scalea ja tää on tämmöstä niinku chainia, niin ei sovi yhtään yhteen. Mut, ihan sama. Eli evidence collected at the party 0-3. Shouldn't drink so fast. You're going to get sick. Is that would really you care for an appetizer? My time is precious. Shall I hear you? Mä oon tehnyt tämän vuosien ennenkin, mutta mä en muista enää yhtä. Tiks mä vaan puhun näille? Tää ei sanoa kyllä. Se nyökkäilee siellä kivasti. Joku tää apetta. Speak quickly. Yes. Taisikohan lukea näitä, mitä enää sanoo. Muistaa, yläkerrassa oli jotain, mitä mun piti käydä tekemässä. Tosin se oli kaikkein hankalin. Joo, se yksi tyyppi, jota halusi sen juotava. Mun täällekin tarjolija. Näetekö mä mukaan jollain tarjolijalta? Aina vähän on. Hetkonen. Nyt tässä näkyy tommoset niinku pallo. Aa niin joo. Hae sille juotava. Tämähän musta. En siis sano, että tää musta on vähän niinku NVN, kun aina kun ne juo jotain. No aina ottaa semmosen fighting stansin siihen, että niinku. Pakko juoda niinku olis kombatissa. Mutta niinku sillä vittu viini. No joo, viinilasi kädessä. Ensinnäkin pitäis sitä tolleen kallella ja juoma ei putoa, niin sitten pitää vielä olla tommosessa taisteluasennossa. Joo, siinä on juotava. Here's your drink. To anyone watching, I'm just a kind-hearted noble and you're just a grateful guard. Now speak your mind. Burglaries and kidnappings are increasing, yet here we sit, idle. Lately, the guard is never where it's needed most. That drink was meant to loosen your tongue, but you still sound like you know more than you're letting on. I heard what you did in Shaymore, and I know you've got Thackeray's ear. What I'm telling you could get a man killed, so use it well. Our orders arrived just before the raids. It's as if someone is sending us away so bandits can swoop in unchallenged. You think there's a deeper connection? Someone in the Ministry Guard working with the bandits directly? Higher than that. The orders come from Minister Zaman himself. Look, I'm taking a big risk here, but those bandits are scum. Please do something with this information. I will. Now, enjoy your drink. I've got someone I must speak with. Olis kyllä hauska, että pystyt pistämään nää townsclothit päälle, mutta kun mä en tiedä enää, missä ne löytyy.
outfitti? Ei, kun ei mulla mitään. No, ihan sama. Mini jo. Mutta mitä Oblivionin tai Skyrimin tai vastaavia yleensä tulee, niin jos on joku juhla, niin mä haluan pukeutua sinne vähän paremmin kuin jossain raskassa armorissa. Hyvä juhlavieras, kun tulee tämmössä. Ai, mun piti jutella jonkun tämän juhlan pitäjän kanssa tai jotain. Do you know Minister Wee? Ah, etkö niin? Mun piti jutella kokin kanssa myös. Missähän se oli? Ancient Krita is her subject of expert. Tuliks mä täältä? Taisin tulla. Joo. Mä loitsin täällä tälleen, kukaan ei välitä mitään, etkö? No, okei. Täällä. Nyt mä lähden ulos alueelta. No tota... Tonne. Täällä jossain piti olla joku nainen, joka on tota... Baroness Jasmine. Ei. Hetken, oliko se joku kaadi, joka sanoo tota... May I offer you a drink? Hello. Joka sanoo, että tällä, sillä jollain naisella on jotain ongelmia tai jotain. Mun pitää mennä juttelemaan sille tai jotain. En muista. Kuosti. Ei muista. No hetken. There's my heroic friend. Say, could you hold off on the axe of Valor for a bit? Makes it hard to strike up a conversation with the pretty last when she only wants to talk about you. I'd never knowingly stand in the way of your conquests. Burn me, as a char say. I have something interesting information for you. But I need a small favor first, please. What is it? I've been dying to speak with Baroness Jasmina all night, but she keeps talking about you and won't believe we are friends. Can you believe that? Would you put in a good word for me? Niin, tosiaan tässä nyt tulee tää increases charisma, tai siis niinku charm. Joskus niitä on, tai siis yleensä niitä on kaikki kolme vaihtoehtoa, mutta sitten tulee tämmösiä, missä on vaan tää yksi vaihtoehto. Joskus on hyvin harvoin myös tämmösiä, missä tulee kaksi. Ettei pysty vaikka ottamaan charmia, että on pakko ottaa dignity tai ferocity, mutta... Eiku niin on sitten, joo, tota, sitten jos ei missään nimessä halua tota niin kuin nostaa etelleen vaikka karisma tai sitten charmia, niin sitten voi ottaa tämmösen niin kuin neutraali vaihtoehdon, mikä ei nosta mitään, mutta mulla on mitään haju, että vaikuttaako tää oikeesti yhtään mihinkään, mitä mä näistä tässä nostan tai mitä mä en nosta. Joten valitaan aina nämä. Mahdollisesti. Anything for an old friend, I'll charm her silly with lies about you. Tonne. Baroness Jasmina. Joo, jotain tämmöisellä muistinkin. Oh, I'm so pleased to see you. I was telling... Nyt mä tosiaan luen näitä. Ihan vaan, että mä itse pysyn mukana, että mitä hittoa mun pitää tehdä tässä, koska en halus olla jumissa tässä 20 minuuttia. I don't know if you would make it, but here you are. I'm almost breathless. Is it there? A good friend of mine said I should speak with you. A friend? Oh, do you mean Lord Farron? I know he seems slicker than a Dillavan eel, but he's got a good heart. I would have been too harsh with the gentleman. Please, will you give him my regards? I'll do that right now. Mikä ihmekin rippelyä minäkin olen. I saw it. Come and strike me if she didn't look impressed. You are a true friend. Think nothing of it. So, what was it you wanted to tell me? Recall our escape in the bandit cave, and your suspicion that a minister might be pulling their strings. You are in luck, because I've confirmed said suspicion. Mitä tää oikein huutelee tällä kartalla? Tän tätä aluetta. How did you manage that? I believe it's Minister Zaymon. I was out with a lady friend, and I saw him leaving the woods near Gibson Partage.
alone and most suspiciously. Those woods are infested with ruffians and criminals. You are certain he was alone? Certain enough to testify. He was dressed for a dinner party and sauntering through the woods with like he was at a ball. Might that help your investigation? It definitely does. Thanks, Fern. I'll find you later. No, mitä mä hyödyn tässä? En mitään. Näin, oliko se on kakkosyvi, niin se okei, okay, joo. Se ei vaan antanut semmoista indikointia. Ja nyt... Onko mä ollut koko ajan sitten väärällä puolella? No, tossa on toi kokki. Se kai muussakin niin vaatii jotain. Haluaa jotain. No, tää on to talk. I have a whole banquet to do. Make it snappy or get out of my kitchen. I was told you might know something interesting regarding Lady Madeline. Yeah, I just saw her. She was arguing something fierce with her brother, the minister, and then he stormed off yelling about business to attend to. Something ain't right there. Interesting. I think I'll talk to her about it. Kuka? Ministeri? Tämä? Käsminen? Tässä riehuu sille. Eihän se tuo ollu. No. Kuka se on? Joku varmaan. Ministeri tossa kauntassa. Eiks puhunut tosta? Oho, se on champion. Ei se oo tuo. Mr. Wii, ei se oo tuokaan. Laa, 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 laa. No, championi. Tuohan oli veterani. Mä haluaisin katsoa sen, kenen tulikahan tää käri, että mikä se oli. Yes? Mr. Wii? May I be of service? No. Kuka se oli? My skills take years to hone. No helvetti. Eikö se tuolla yläkerrassa? Lord Benjamin. Toi kuulos oot tultu. Aha, Lady Madeline. Sehän se olikin. Bla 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 bla. En halua näin mä itselleni. Ferocity. Noniin, mitäs sitten? En nähnyt hame alle. Nyt tapahtui jotain. What a pleasure to see you. Ah, tuossa oli muuten täkäri. No. You've been a busy little bee, haven't you? I presume you've gotten the information we need? More than I had hoped. I've identified witnesses who will testify that Zaman had dealings with bandits. How lucky. I'd love to throw Zaman in a cell, but politics have my hands tied. At least with this evidence, we'll be able to call him to trial. Aha. Speak of the fiend, and he appears. Logan, it seems Minister Zaman has arrived. You're free to do your duty. If it isn't Logan Thackeray. I'm sorry, Captain Thackeray. To what do I owe the honor? As Captain of the Seraph in the service of Her Royal Majesty Queen Jenna, I call you to trial. What? This is an outrage. I demand to know the charge. Treason against the crown and citizens of Kryta. May Cormyr judge your words justly, and may Duenna have mercy on you. Nyt on joku lähetään, niin. Greatswordi. On se parempi. Hei, minne se meni? Hei, hei.
Logan. Joo, sinä näkyy legendarini. Tuommoinen violetti. Kun tuo on tuommoinen. Kaksi miekkaa vaan, niin tuommoisella legendarilla on tuommoiset impiikit tuossa myös mukana. Hetken, noi miekat menee tuolta niinku... No niinku ns oikeinpäin kuin tästä. Ah, kokea on tossa. Joo. No niin. Aletaan lähestymään tota noita... Okei. Okay. Aletaan lähestymään oikeudenkäyntiä. Mutta tosi se on suolupaan, että sitä voi myydä, eikä sitä pehkäistä. Sinne meni se Garnet Pebble. Tässä ehkä kattoo aina tätä, että niinku, mihinkä tota noi peplit käyttää, että onko se sitten tota tommonen niinku soulpalli tai jotain, että niinku sitä ei pysty. Tai sitten pystyykö sen salvakoimaan. Tai edes myymään. Contribution damage. Skin locker, katso taas. No ei kyllä hirveästi muuta. Mut mä tykkään powerista enemmän. Ja tota, vaikka sillä on parempi defense, niin sitä nyt ei välttämättä kannata ihan niin hirveästi kattella. Että niinku, power on statsi siinä missäkin, missä defensekin. Tai toisinpäin, defense on statsi siinä missä on powerkin, mutta power on mun mielestä tärkeämpää. Salvekeitemme. Mun tähän loppuu salvekeitit kesken. No siinä meni. Oli katso, mä olin pistää nämä myyntiin. Kyllä se nyt saa pikkusen enemmän. Oho. Näistähän maksetaan. Näin. Mä en nyt saa saman tien noita rahoja, mutta... Ei sillä ole merkitystä. Ainakaan kovin paljon. Millä kertaa ne? Joku se oikeus tulee nyt. Ja oikeesti tää... Guild Wars 2 oikeudenkäynti. On vähän samaa luokkaa, mitä se on Suomessa. Ehkä se on Suomessa vähän... No, en tiedä. Vähän samaa tasoa, mutta... Näette kohta, miten nämä hoitavat oikeudenkäynnit. Ja ei kannata toivoa mitään... Phoenix Frightia tai... No, Game of Thrones se kannattaa odottaa, toivoa. Halt, citizen! Ministers only beyond this point. No. Täältä. Joo, okei. Okay. Joo. I haven't had this much fun since I discovered the agriculture minister was stealing truffles. I remember that blustery old fool. He swore that his pet pig had dug them up by accident. The tricky part was telling him from his pig. Now then, my young friend, are you ready to present the case? I've gone over everything a dozen times. Unless something goes horribly wrong, we'll get our man. At this rate, Queen Jenna's guaranteed to notice you. If nothing else, I'll make sure your name reaches her ears. Minister Codicus is waiting. Signal him when you're ready. Good luck. And may Lyssa bless you with unparalleled eloquence. Tuossa nuoressa ystävässä tuli mieleen. Tosiaan, no ihmiset on sen ikäisiä, mitä ne se on, tyylin tai jotain. Paha sanoa kyllä, mutta joku parikymppinen ehkä. Niin tota, haltijoita kun tässä ei ole, jotka ovat tyyliin niin kuin miljoonavuotiaita, niin tota, sen sijaan tässä on sylvarit, jotka menee täysin päinvastoin. Mä puhun tuossa siinä hahmon luonnistutaan, että niin kuin ne herää siitä tota, niin kuin semmoista unessa. Niin tota, ne herää sen ikäisenä.
tai siis sen näköisenä mitä ne on, ne on siis tyylin vastasyntyneitä, niin tota, ne on tyyliin niin kuin yhden päivän ikäisiä tai vuoden vanhoja tai jotain. Ja tota, kun puhutaan näistä ihmisen johtajan toi Logan Thackeray, niin tota, Sylvareillakin on sitten tota oma johtaja, Jarrella oma johtaja silleen, niin tää Sylvarien johtaja, joka on tota, niin tämmönen firstborn, yksi ensimmäistä, joka on syntynyt, niin se on 21-vuotias, kun se nyt oli. 27. Tänä vuonna. Mm. Okei. Okay. Ja niiden iät tosiaan sitten nousee sen tota, niin kuin oikeiden vuosien mukaan, mutta tämä peli nyt on 203 vuotta vanha, niin se on tota, niin kuin alun perin siis ollut semmoinen niin kuin 25 tai 24-vuotias. Et sinänsä siis vanha sylvariksi, mutta hauskaa sinänsä. Yleensä puhutaan siitä, että niin kuin, minä olen 700-vuotias metsähaltija, niin tota, tulee sylväri ja sanoo, minä olen 2 viikkoa vanha sylväri. Ja mitä niinku haltijat on tommosia niinku hyvin viisaat ja tällaista näin, niin sylvareiden viisaus lasketaan niiden kengän numerossa. Talk to the judicial scribe. Oho, sorry, se on päällä. Even Cormier is bound by truth. Hear ye, the trial of Minister Julius Zaman is hereby called to order. Legate Minister Codicus presiding. Who stands for the prosecution? I do. Your Honor, we have evidence proving Minister Zaman conspired against the citizens of Divinity's Reach. He abused his authority to commit thievery, murder, and treason. We will present incriminating documents and sworn testimony from respected members of the community, including the accused's own sister. The prosecution seems to have prepared quite a compelling case. Minister Zaman, can you refute these dire accusations? Refute? Why bother? My Lord Codicus, in accordance with the most ancient tenets of Crichton law, I invoke my right to trial by combat. Yep. This court accepts your invocation. By law and custom, you may choose a second to fight with you in the circle. Thank you, Legate Minister. I choose my retainer, Idol of the Unlovable, as my second. Unlovable. The prosecution must also nominate a principal and a second, or forfeit the case. I will be the principal, Legate Minister. I'd like to request a short recess to select my second. Granted. When the prosecution is ready to continue, this court will reconvene and the trial by combat will begin. As a Seraph captain, I can't really jump around saying, pick me, pick me. But I can certainly think it. Kenetköhän mä valitsin sillä? Mä taisin ottaa tota ton, kun mä pelasin tän tolla Daifalla. Ja se on tota maagi, niin mä taisin valita tuon Thackeryn, että se olisi tommonen niinku tankki mulle, mutta ei sit ollu mitään iloa. Countess Annis ei mitään hajua. Tuota mä en edes harkitse, että... Mä taisin Thackeryn, koska se on kuitenkin legendaari. Niin no, tää on vaan veteraani ja tää on champion ja tää on legendaari, niin... Ehkä Logan ei vois olla kaikkein paras vaihtoehto, mutta mä haluun tietää, että miten tämä taistin, eh? Ehkä siltä voi kysyä. Trial by combat. Who'd have thought it? I'm surprised Zaman even knows it. It's an option. There hasn't been one in over 50 years. Or at least, that's what I've been told. Then who ought to make this as memorable as possible interested? You're thinking of choosing me, Delicious. It would certainly catch Zaman and his attack dog off guard, by all means, yes. Excellent, I'll let you know when I've made my final decision. I'm ready to go if you need me. There's nothing I'd like to better than to personally dish out some of the punishment Zaman deserves. I'd love to have you beside me, Captain, but I need more time to decide.
No kyllä mä taidan ottaa tuon täkerin, se on vaan yksinkertaisesti paras ja mä en halua tässä mitään semmoista, että kuolee. Minä kuolen koko ajan, kuolen. Ja sekin on mahdollista, jos kuolee, niin sitten sut heitetään vaan tuonne instanssialueen alkuun, että saa yrittää niin kauan uudestaan, kun haluaa. Mutta... Joo, olisiko tässä useampikin? Niin kuka? Toi Rethi. Olko. Siinä on vasta ikävä puoli, että ellei se nyt olla muuta jollain tavalla, niin arvot menee hajalle ja niiden korjaaminen maksaa. No, pikkusen. Ainakin se, sekä ei maksa enää nykyään. No. On se kuitenkin se, että jos armori hajoaa, niin se on sen heikompi. Tai kautta, että niin hajoaa täysin ja sä et pysty käyttämään sitä, niin se on sen loppukuvessa ajan ikävää. Mutta mä otan... Täkärin. We're ready to begin, Legate Minister. I've chosen my second. An interesting choice. For the record, let it be known that this duel will continue until both members of one side surrender or are defeated. If Lord Zaman proves victorious, he is innocent. The case is thrown out and these charges against him may not be brought again. If you win, then Zaman is found guilty of this crime. I understand. When you're in position, the trial by combat shall proceed. Good luck to you all. May justice prevail. Justice, niinku tässä ei oo niinku mitään järkeä oikeesti. End this! Kill them both! Let's be done with it. Join me! Oho, huppista. Tuo on mun. Ei olekaan, huppista. Time to do some damage. Mä en muu se hiilinkin tarvi nyt. Tää on meiliä. Se on kyllä typerät, että nää NPCt ei ymmärrä, että jos pois näissä niinku AOE-iskuista. Kyllä mä osumaan siihen tästä pystyn. Mutta oli paljon kauan kuin mä muistin. Tosin mä taisin olla silloin alilevunen, kun mä tein tän tehtävän, että se oli silloin vaikea. Siis todella vaikea. Victory is declared. According to the dictates of Crichton law, Minister Zaman is found guilty. And dead. Minister Codicus does not look happy. He doesn't like anything to infringe on the rights of ministers. Trial by combat took the judgment out of his hands. Did it? How do you think Zaman knew about the ancient law in the first place? He's no historian. You think Codicus advised Zaman about the clause? If Zaman won the battle, he'd be declared innocent. No more investigation. Now he's guilty, but he's also dead. No loose ends. Never underestimate Minister Codicus. At least we know the identity of Zaman's backer. Go and celebrate a well-earned victory. Anis and I will be in touch with you. Anis. On semmonen niinku kaverillen niinku sanamuoto japanin kielen sanassa niinku isoveli. Black Lanchesti. Löytyy from Logan Conporosia. No, paremmat kengät. Jonnatalo on bla bla bla. Kiva. Seuraavassa level 20, joo, tässä alkaa uusi. Joo, tässä on tämmönen, no, siis Giari, mikä nyt on itemi. Giari itemi. Siis equipment itemi, siis niinku kengät, no vittu en minä tiedä. Mikä ei vaan siis sano mitään, että tässä ei oo mitään, tässä on vaan pelkkä defenssi.
hän yleensä mun tänne kengissä, mutta kun on no alustavarat, niin se on ymmärrettävä, että niissä ei tule mitään. Mutta joo, nyt kun mä tuplaklikkasin tämän, niin tota mä pystyn tota valitsemaan sille, että niinku täältä niinku mitä se antaa mulle? Mitä itse antaakin mulle? Kaksi Poweri, Ferosti vai Poweria Precision. Power 4. Onko tää missään muualla mitään? Power 3. Power 4 ja Precision 3. Sitten tässä oli toisinpäin. Ei ku tossa. 3 ja 4 Power ja Precision. No. Voisin ottaa tuot, joka nostaa sitten mulle tota critical damage. Jaa, pissä ne jalkani. Aika rumaa, mutta no. Painto värit keskenään. Tai päikseen. Olisiko tossa? Vai näin? Joo, näin hyvä. Sitten. Näin kun vaan. Seuraavan. Vähän suunnittelin semmoista, että niinku vois jättää aina videot siihen, kun tota, saan yhden tommosen niinku tämmösen storin tehtyä, mutta tää on nyt tää ensimmäinen tässä näistä tehty. Tää on vielä 20-pisestä, mutta mut kerta mä nyt pääsen tekemään näitä, niin mennään. Se on niin väliä. Itse tää on nyt tota tää mun personal questi. Jos mä nyt ihan väärin muista ja tunnista sitä paikkaa. Heed my advice. No pet is ever truly trained. Are you the one who sent me the amulet? What can you tell me about my family? Please, I have to know. I am and I can, hero of Shaymor. I thought you might be interested. I'm not just here to talk, though. I aim to reunite you with your parents. Reunite us? Where are they? Why haven't they looked for me sooner? Oh, don't be like that. I came a long way to find you, you know. And I'm sure they'll explain everything when you meet them. In the mists! Attack! Mists on mun ymmärtääkseni vähän niin kuin Ionin tuota toi. I need backup! Abyssi. No okei, okay, siis ilmeisesti kuvalla tässä menee niinku tonne misteille, mutta siis eikö tota toi hold fast, stranger. The shining blade is here. PvP tapahdu tulla mistissä. En minä muista. V22. Se ei kyllä hirveästi parannu. Mitäs tuo tekee? Kuolet vähän alle. Maa, ei nytkö kaikki. Bashi damage. Mut semmosta. Viedäkö niitä tulee? Mä en mä tuota tarvi. Kyllä mä sitten mistä sitten haluan sanoa. Siis niin siis tosiaan en tiedä tässä Loresta juurikaan mitään, että niinku nää on vaan tämmösiä. No en toki kaikki, kyllä mä nyt tiedän tästä jotakin, jotain silleen, mutta siis mitä nyt mistiin tulee, niin ei, en tiedä, onko se joku tommonen paikka, minne kuolet yleensä menee, mutta sen mä tiedän, että tota, niinku siellä harrastetaan PvP:tä ja tietääkseni ihmiset siellä ei ole kuolleita. PvP:hän pääsee talvelle 20 ihan. World versus Worldin paikka pääsee heti alussa, jos siltä tuntuu. Voisin mennä käymään tämän kurssin jälkeen siellä.
Toivepesa on se, että ihan nomaiselin siitä jo, että nyt siinä on skeilataan levelle 80. Mutta PvP:ssä on se, että sä saat täysin uudet tavarat. Elite Assassin's Creed Veteran. Mikähän on semmonen niin kuin elite-tyyppi. Se on varmaan joku Super Assassin. Vaisko se on Champion Assassin? Mikä sitten on Champion? Se olisi varmaan Legendary Assassin. Ja mikä se on Legendary? Se olisi varmaan se Super. Se on joku jolla mikä? Voi olla. As soon as you catch your breath, we should talk. Joo, hyvä. Sitten toi BBB. Niin, sielläkin sut skeelataan levelle 80, mutta siellä käytät niitä se omia tavaroita. Silleen, että mä en oo siitä sit perehtynyt sen enempää, että tiedän vaan että siellä pitää puolustaa ja tehdä kaikenlaista. Puolustaa linnustuksia ja hyökätä linnustuksia silleen. Oliko se aionissa? En minä, mutta se ihan sama. Mennään eteenpäin. Excellent work handling those foul cultists, citizen. May they know Grenth's justice. I'm Exemplar Salia of the Shining Blade. This is Exemplar Mehid. A pleasure, I'm sure. You say those were cultists? White Mantle, to be exact. Ancient enemies of Kryta. They often target defenders of the kingdom and its queen. I thought the White Mantle were just a children's tale told on Mad King's Day. Why would they have this amulet from my parents, though? Why bother attacking me? Well, they're quite real, as you've seen. Judging from the symbol on that amulet, I'd say your family has been very loyal to the kingdom. A mark of the king's favor? That's interesting. Probably from Queen Jenna's father, if I had to guess. We're out to raid a White Mantle hideout we found recently. A hunting lodge near Beetleton. It'll be dangerous, but the cultists there may know more. I think I know that hunting lodge. I'll meet you there, and I won't take no for an answer. I can help you on your raid, and maybe I can learn what happened to my parents. Ei ollut pitkä kuesti. And that's that. Ah niin, mun pitäis ostaa fyhtilakki. Right. Pitäis käydä jossain pillan kauppiolla. Niin, PvP:ssä mä tiedän sen verran myös. Tämä nyt on käynyt silleen. Sielläkin on näitä niin questeja, mitä pystyy tekemään, siis waypointit ja questit ja point of interest tämmöstä. WWWstä mä en tiiä. Nyt mun tämmöinen seuraavaksi tonne. Mut sitä enemmän haluan mennä käymään kauppialla. General Merchantti tai jotain. Mitä mä sain? Semmonen ding tuli ja... Shopkeeper. Mitä sinä minä... Mitä minulle myy? This is a bad time to be traveling. Too rich for my blood. Next payday I'll be back. No niin. Ostan basics alava kekittejä. Yks faini. Letterpäkeen. Se olisi ihan kätevä, jos mä saisin hommattu itselleen vähän tilavemmat nää slotit. Niinku mikä nyt on päkit. Mä olisin mennyt kraftamaan itselleen nopeasti semmoset. Näyttäisi ainakin nyt tässä samalla.
Huntsman, weaponsmithi, armonia, se on tossa. Jos mä pystyn tekemään semmoset. Entä se enempää. Backpack on ihan vaan tämmönen niinku... No joo, preview, joo. Sen saa tulee selkään, ja se ei tota siis ole... näihin reppuihin liittyvä asia, se on vaan tommonen niinku ulkonäköjuttu. Enää tästä sen saa tottakai enemmänkin, mutta... 8 slottia, ja pystyn tekemään 3. Jotka mä pystyn tekemään enemmänkin. Innoittaja. Missä pystyn tekemään niitä lisää? Tossa, mä tarvin tinaa. Sanoksi jotain? Kuljetaan vähän. Okei. Okay. Lamps of tin. Tähän mä tarvin näitä. Oikos sulla? Tarvitaan... One... Tarvitaan yksi. Mulla on 66, eli mä pystyn tekemään noita 66. You'll find everything you need here. Pysykö tässä? Kuusi vaan. Oliko se niin? Okei, no joo. Ja näin. Nyt mulla on vähän enemmän bronsi-innuttia. Ja tosiaan tämän slotin tässä pystyy ostamaan jotenkin. Joo, maksaa 400 gemiä. Mä teen näitä sitten ihan vaan 4. Ja tää starter backpack, niin siinä on 20 slottia, niin pikkusen enemmän kuin tää 8, joten tehdään 4. Eli tossa pannetaan 4 ja craft. Nyt ei tarvitse hetken aikaa hetkeen huolehtia noista backpackeista. Näitä pystyy myymään. No, näitä ei. Account poundi, account poundi. Olisiko me myydettä? Vai moo? Sieltä tossa. Näin ku... Niin tää on. Kuka ei halua näitä, kaikki yrittää vaan myydä näitä. Kuka noita oikeesti haluisko? Oma myydetty. Eikä sitä pysty salvatoimaankaan. Ei, en tietenkään. Te myydän kaikki vaan pois. Sanomaan mä voisin Tuhotaan. Itse tossa kun saa tommosen noin. Tai voi saa mahdollisesti saada tommosen. Mikä Minor Rune of Dwaynan, niin pelataan toi Faini. Siinä on tosiaan suurempi todennäköisyys, että mä saan harvinaista tavaraa ja 40% todennäköisyys, että mä saan ton runeen tosta pois. Tässä on vain 10% todennäköisyys saada toi ja 20% todennäköisyys saada toi upgrade pois, niin kertaan tuo. Ei tullu. Mut mä en oo ihan varma, mikä toi harvinainen juttu sitten on, että... Tai mikä on se harvinainen materiaali, että tarkoittaako se Essence of Luckia tai jotain, en tiiä. Sitten... Onks mä käynyt nää läpi? Joo, no kyllähän nyt se alussa näkyy. Tuli noin. Pitäisikö mä itse ottaa nää mukaan? Tämä voi itse myydä. Näisikö nyt tuo account bond? Nää kaikki account bondia. No mä voin ottaa nämä tästä mukaan. Mä saan ne muutaman levelin päässä käyttöön, niin... Eihän nyt tällaisessa hahmolle sovi, että mä oon valinnut nää... Sen... Alkuperäisen hahmon mukaan, mutta... No. Jaa, niin sille jää noinkin, no... Aivan... Perkeltään kaikki mukaan. Vähän turhaan nyt meni ostamaan noita... tavaroita, mutta... No... Täällä mennään. Materiaalisin wardrobe, joo. Tää on aika hieno. Tää tosiaan heittäytyy alas, kun käyttää semmoista... Profiensin shittiä, mitä tää ei pysty käyttää tavallisesti, niin se ei tietenkään voi näyttää heavy armoria, light armoria samassa, mutta tää on tommonen hieno light armoria. Mä tykkään pitää tätä mun necromancerilla Tinnerashakilla, mutta se ei nyt tällä hetkellä ollut käytössä, koska en muista.
tuossa on tuota thief-mäski. Tää on ihan hieno. Mut ikävä kyllä sitä ei voi käyttää. Pysykö mä näyttämään tuota? Pystyn. En pysty käy, kun se on morni onni. Pysykö mä katsomaan? Oi hitto! Mähän pystyn näyttämään näitäkin. Ah, oh, nyt tuli muuten aika hyvällä tuurilla. Otin vaan jonkun. Tää on tota Bigil tota... Joku Whisperin. Secret. Margin. No tuo on sitten. No mä mietin tota myöskin tota... Tää on ihan hemmetin kallis, mutta tota... Just saa vaiheessa, jos mä saan enemmän rahaa, niin mä ajattelin, että mä voisin vaihtaa tota ton kypärän tähän. Mutta ihan ekana mennään. Ei tolla. Tämmösen mä en nähnytkään. Tääkin on hieno. Mutta ei oikein sovi tälle haamulle. Mut tästä mä pystyn katsomaan kaikki. Hää. Mä oon yleensä katsonut tuolta netissä GV2 Armor Gallery, kun se oli. Niin niin, sieltä. Tästä näyttää tämän päälle. Vähän alaruumissa semmonen leveän puoleen, mutta... Jostain syystä, mutta... Muut ihan hieno. No, ei ihan anneta sen enempää. Wood armori. Tää on Radenerilla päällä. Ei katsella näitä enempää, ja silti mä jatkan näiden katsomusta. No, joo, jatketaan matkaa. Mennään tota käymään PvP:ssä. Heart of the Mists. Eli siis, kun ne tyypit puhuisivat mistissä, niin mä veikkaan, että se tarkoittaa tätä mistiä täällä. Mä en nyt mene pelaamaan mitään PvP:tä, enkä varmaan tule ikinä menemäänkään, mutta mä nyt voin näyttää tätä aluetta pikkusen. Ja tosiaan... Hey, look, it has been converted to use a new wardrobe system. To edit your new loadout, use the PvP build panel access from the new quick launch bar at the top of your screen while in structured PvP map. Mä saan ison kasan kaikenlaista. Oho, okei. Okay. Hetkinen, miksi mulla on omat kamat päällä? New PvP build interface. Transferring your equipment to your wardrobe. Kaikenlaista. Okei. Okay. Mä oon ihan pihalla, mitä hemmettiä tässä just tapahtuu. Equipmentti. Mulla ei mitään. Miksei mulla mitään? Mulla pitäisi olla... Mä oon level 1. Okei, okay, siis... Tää on siis tää siis... Rankkisysteemi. Tässä oli ennen tota niinku... Tänne niinku... No onko se sit ollut vaan niinku yhdellä haamulla? Se on ollut jossain tota niinku, joo tämä alue täällä, siellä aloitetaan ja silleen. Se näyttää, että mulla on level 80, siis mulla on PvP rankki sitten erikseen, joka siis alkaa tietenkin leveltä 1. Se on kuitenkin 1/500. Onks mulla siis niinku, onks se siis, aloittaako se siis rankilta 1 vai onks mä tappanut jonkun, joskus jonkun. Mä oon kai VVVS jonkun onnistunut tappamaan. No, en tiedä, ihan sama. Edge of the Mist. You must enter the map to see stats. No. Rank and abilities. Mä en tiedä kyllä yhtään. Mä haluan mennä käymään katsomassa sille. Joo, mutta joo, tossa näkyy tätä tää World vs. World. Eli se on tota kolme tota niinkun... Realmia vastakkain. Ja me ollaan Kandaralla, niin me ollaan sitten tota Elonarichi. Ja Piken Square vastaan. Miten mä pääsen sinne? Eternal Background, Piken Kandran, Borderlands. Borderlands is full. No, mennään tonne. Borderlands is full. No, tonne. Ehkä mä katso, täälläkin on tämmöstä. Kaikki point of interestit ja tämmöstä. Totta mä en kuole ihan saman tien, kun mä oon jollain vihollisalueella, mutta... No, PvP-alue oli tossa ja... Tässä on sitten World vs. World-aluetta. Ei mitään ihmeellistä. Mä äkkiä tätä meni.
Miten mä pääsen pois sieltä? Go to out of the mist. Mennään tänne. Tältä mä tiedän, miten mä pääsen pois sieltä. No World versus World on tämmösiä alueita, ja sitten tota... PvP:ssäkin on tämmöstä niinku alueita. Mä en tutkinut tätä paikkaa sen enempää kuin vaan tämän alueen. Mä en yhteen tiedä, että mitä tuolla edessäpäin tulee olemaan. Että missä täällä ikinä pääsee edes pelaamaan pelaajaa vastaan, niin en tiedä. Nyt lähdetään menemään. Jatkamaan main questia. Monta minuuttia tässä mennyt hukkaa. No ei nyt hukkaa, mutta... En ole silleen tehnyt tässä nyt mitään. No sain mä noin arkut tossa tehty. Vaikka en käynyt silleen niinku liity yhtään mistään mihin... Missään mitään minä tiedän. Mikään ei liity mihinkään. Nyt vaan mennään eteenpäin. Mut ennen kuin jatketaan, niin mä menen käymään tupakilla. Tässä on tullut pelattua varmaan muutama tunti. No yksi tunti ainakin, kun tekee meille tupakki, että jatketaan ihan puolen sekunnin päästä.